liikenne- ja turvallisuuspäällikkö. Mun toimenkuvani kuuluu kaikki sataman turvallisuus- ja turva-asiat, kulunvalvonta, kameravalvonta ja sitten aluspalvelut eli jätehuolto ja ympäristöasiat. Mä aikoinani päädyin tähän työhön, itse asiassa ei kauan aikaa sitten, kun ajattelin muuttua takaisin Suomeen ja kaverin kanssa keskusteltiin erilaisista työmahdollisuuksista Suomessa ja sattui olemaan juuri tämä paikka sitten auki täällä Rauman satamassa, niin lähetin sitten hakemuksen ja tulin haastatteluun ja mä oon nyt ollut tässä kuutisen kuukautta tässä mun työssä ja tätä ennen mä olin kymmenisen vuotta tuolla Royal Caribbean Cruises ja Celebrity Cruises-yhtiöllä tuommoisessa risteilyfirmassa töissä. Mä olin ensin viitisen vuotta laivassa ja sitten viitisen vuotta siellä konttoripuolella töissä. Et olin konttorissa sitten, tein reittiä, polttoainesuunnitelmia, säästösuunnitelmia tietenkin ja sitten tein turvallisuusasioita muun muassa näiden uudisrakennusten kanssa. Tuossa Turun telakalla käytiin usein niitä uudisrakennuksia katsomassa niiden uusia järjestelmiä ja huolehtimassa, että kaikki on ajan tasalla ja kunnossa. Ja sitten viimeisimpänä olin sitten vastuussa sitten tuon Celebrity Cruisesin puolen kaikkien alusten kansikunnossa pidosta ja sitten turvallisuusasioista. Sitä ennen tietysti sitten aikoinani olin suomalaisilla rahtilaivoilla ja noilla matkustaja-aluksilla ihan puolimatruusina, matruusina ja sitten perämiehenä. Mutta suurimman osan ajastani olen sitten ollut siellä risteilyfirmassa töissä. Mun tässä nykyisessä työssä tarvitaan sitten tietysti mun kokemusta sekä sieltä maa- ja laivapuolelta, koska varsinkin laivassa se työturvallisuus on aika tärkeä juttu, koska ollaan semmoisessa pienessä yhteisössä, jossa ei välttämättä sitten ole pääsyäkään lääkäriin ja muualle, jos tulee joku onnettomuustilanne, niin totta kai niitä yritetään sitten vielä enemmän minimisoida kuin missään muualla. Et on hyvin tarkat säännöt ja ohjeistukset, että miten mitäkin työtä tehdään, että se toteutuu mahdollisimman turvallisesti. Niin siitä on tietysti ollut hyötyä tässä työssä. Ja sitten no yleisestikin se, että on ollut laivalla töissä ja tietää, mikä on odotukset satamalta ja mitä palveluja eri satamilta tarvitaan, niin se tietysti auttaa, koska se kuuluu myös vastuualueeseen. Mun omista ominaisuuksista mä olen ainakin sitä mieltä, että mulla on erittäin hyvät tämmöiset kyky kommunikoida työntekijöiden ja muiden osastojen kanssa, että niin kun se työ sitten sujuu silleen jouhevasti. Tietysti mua aina kiinnostaa kehittää kaikki järjestelmiä eteenpäin, että ei jäädä sitten paikalleen katsomaan sitä, että näin on aina ennenkin tehty, niin siitä on mun mielestä ainakin hyötyä ollut tässä työssä, että jatkuvasti haluaa kehittää ja edesauttaa sitten työn sujuvuutta ja helppoutta. Mä olen sitten tässä merikapteeniksi valmistumisen jälkeen kävin tuolla Jenkeissä niin semmoisen MBA-koulutuksen, mikä sitten on tämmöinen työssä käyville olevien kaupallisen puolen liiketalouden koulutus. Et siitä sai sitten lisäkokemusta niin kuin markkinoinnista ja tilinpidosta sun muista tämmöisistä kaupallisen puolen aiheista, mitä sitten merikoulussa kuitenkin on vähemmän keskitytty opettamaan. Ja sitten sen jälkeen olen sitten tietysti käynyt tuon ISPS-kurssin, joka on sitten myös toimeni vaaditaankin. Ja koska silloin kun mä itse koulun kävin, niin sitä vielä ei ollut olemassa. Sitten mun keskimääräinen työpäivä on nyt sitten tietysti sitä, että mä katson mitä sitten yöllä ja edellisen illan aikana tapahtunut, kun mä olen itse ollut pois työpaikalta. Että onko jotain mihin pitää puuttua, pitääkö jotain selvittää, että onko ollut ongelmia, onko tullut jotain vahinkoja, tarviiko aluksiin ottaa yhteyttä. Sitten tietysti tuommoinen yleinen siisteyden kunnossapito varmistaa, että niin kun jätehuolto on toiminut niin kuin se on odotettu toimivan, että alukset on saatu sitten kiinnitettyä ja irrotettua niin kuin ne pitää, sitten, että kulunvalvonta toimii, ettei ole laitteisiin tullut mitään vikaa ja sitten tilataan tietysti niihin korjauksia, jos tarvitaan sun muita
Ja sitten se ympäristöasiat kuuluu mulla kanssa, niin sit niitä selvitellään, jos on tullut jotain raportteja, että joku on voinut huonosti tai ei ole välttämättä ollut ympäristöluvan mukaista tai suositeltavaa, niin näitä. Ja sit ihan semmoista päivittäistä kehittämistä työturvallisuuden suhteen, että käydään arvioimassa eri työkohteita, että mikä, onko jotain, mikä voisi olla tehdä toisella lailla ja turvallisemmin. Ja se nyt on sitten vähän, joka päivä on vähän erilainen, että ei ole sellaista niinku standardipäivää, jolloin tekee tiettyjä juttuja vaan koko aikaa. Et se on aika monipuolinen se toimenkuva kuitenkin. Eniten mä tykkään tässä mun työstä siitä, että voi olla tekemisissä monien eri ihmisten kanssa, niin meidän sataman sisällä, eli alusten kanssa ja sitten omien työntekijöiden ja alueella toimivien yritysten kanssa sekä sitten ulkopuolisten eri satamien ja sitten muiden yhteistyökumppaneiden kanssa, että on hyvin paljon tämmöistä ulkopuolistakin toimintaa, joka sitten niin kuin kaikki liittyy sataman kehittämiseen ja turvallisuuteen. Ja sitten sieltä tulee niin kuin monenlaista palautetta, pystytään jakamaan kokemuksia ja se just, siitä on hyötyä omassa työssä, että se on hyvinkin antoisaa. Varjopuolia en tietysti ole kauheasti ajatellut, koska on tässä niin vähän aikaa ollut, niin kaikki on vielä uutta ja ihmeellistä, mutta jos nyt ajattelee tuolle taustallisesti, niin tietysti se nyt varjopuoli on, että hyvin vähän tulee oltua niin kuin laivan päällä, että edellisissä toimenkuvissa, niin kuin edellisissä työpaikoissa, niin olen ollut sitten säännöllisesti kuitenkin käymässäkin laivoilla jotain pitempiäkin jaksoja, niin tässä toimenkuvassa sitten tietysti sitä ei ole. Että sitä välillä tulee sitten varmastikin kaivattua, vaikka en nyt ole kyllä halunnut takaisin enää laivoille lähteä. Seuraavan muutaman vuoden aikana mä nyt oletan, että mun ura kehittyy sillä tapaa, että ehkä syvenee tämä mun toimenkuva. Ja siihen sisällytetään sitten muita vastuualueita meidän sataman sisällä, varsinkin kun meillä nyt on tulossa joskus tulevaisuudessa tuo muutaman vuoden sisällä tuo yhtiöittäminen, niin varmasti siitä tulee sitten uusia haasteita omaan työhön. Muuten mä en nyt sitten ole ajatellut uraani tässä vielä muuttaa, koska olen tässä tosiaan ollut sen puolisen vuotta, niin katsotaan mihin tämä kehittyy tämä työ. Ihmiselle, joka haluaisi tämmöiseen uraan, niin neuvoina voisi antaa sitä, että ihan rohkeasti vaan ottaa yhteyttä vaikka merikouluun tai jos tuntee jonkun, joka on jo maissa töissä ja ottaa yhteyttä, että saa tietoa ja pystyy verkostoituun ja sitten vaan ihan reilusti lähtee hakemaan semmoisia työpaikkoja, mihin olisi kiinnostusta. Koska sen hakuprosessin kauttakin jo tulee kokemusta siitä, että mitä eri työnantajat odottaa ja vaatii ja pystyy itseensä silleen kehittämään sitten siihen mahdollisesti sitten seuraavaan työpaikkaan, jos ei siihen heti niihin ensimmäisiin pääsekään. Et se on kuitenkin aina kokemus sekin ja pitäisi sitten muistaa kuitenkin tämmöisen haastattelutilaisuudenkin jälkeen, niin pyytää palautetta sitten siltä haastattelijalta, että mikä meni hyvin ja mitä ne olisi toivonut sitten niin kuin sieltä hakijalta vielä, että tietää sitten niin kuin seuraavaa haastattelutilaisuutta varten. Jos taas sitten ei tiedä, että olisiko kiinnostunut samankaltaisesta urasta kuin mikä mullakin nyt on, tai yleensä maaurasta, niin se nyt on tietysti sitten mun mielestä varas, että ottaa yhteyttä just merikoulun kautta varmaan saa parhaiten kontakteja, että kenellä kannattaisi jutella ja millaisia kokemuksia erilaisilla ihmisillä on, että koska niitä kuitenkin pidetään sitten täälläkin kirjaa, että kuka missäkin päin menee ja mitä tekee, niin saa vähän niin kuin erilaista vaikutelmaa, mikä työpaikka olisi millainenkin ja mitä kaikkea siihen työmenkuvaan kuuluu, koska eihän sitä ihan ulkopuolisesti pystykään tietää vaan sen perusteella, että lukee vaikka jonkun työpaikkahakemuksen. Et se on kuitenkin niin suppea ote sitten taas sitä normaalista toimenkuvasta, että mä suosittelen vaan, että puhuu sitten ihmisille ja kyselee niiden fiiliksiä.